No niin Reijo, ensimmäinen kerta Bulgariassa sanoit täällä. Rupesiko maistuu? Kyllä maistuu. Täytyy sanoa, että täällä on aivan mielettömät ajopaikat. Viimeisen oli semmonen mäki, jota en olisi ikinä uskonut, että mä uskallan se ajaa. Mutta niin tuli mentyä ylös ja ylhäällä pelotti vielä enemmän. Miten täältä pääsee alas? Niin vielä tuli tultua alaskin. Että kyllä on ollut huikea päivä vanhalle miehelle. Joskin juttuhan on niin, että minä en kyllä vauhdilla ratkaise niitä pahoja paikkoja, että olisiko 2-3 kertaa joutuvat vähän auttaa. Että kiva päivä. Joo, ja me lähdettiin joskus 10 maissa ehkä, ja nyt on kellot 16 vähän. Meillä tuli ihan täys työpäivä. Joo, ja Samikin tuossa jo näytti, niin silloin oli aktiivi kellosano jo 570%. Omani en ole vielä tarkistanut. Kyllä mä uskon, että 500-700% välissä on tää päivä. Mutta silti ihan tällainen hengissä. Joo, niin ja sitten jos ajattelee niinku ihan hinnallisestikin, niin tää on niinku lentoineen kaikkineen, niin päästään alle 1500 €. Että mun mielestä niinku hintalaatuisuus, että tässä on ollut kohilla, onko tää mulle nyt 4-5 kertaa täällä ja aina on niinku mieli tulla uudestaan. Ja sille, että meillä on aika tuoreet pyörät ja hyvin huolettu ja näin, että mä niinku tykkään tästä setupista sitten kanssa. Joo, on kyllä näin ensikertalaisena ja eka päivä, niin kaikki toi pitää tosi hyvin paikkansa, että tuntuu, mutta tietysti minä en uskalla tätä hintalaatusuhdetta vielä sanoa, kun on muutama päivä jäljellä, mutta tänään kyllä jo ylitti tää päivä. Kyllä. No niin, huomenna jatketaan ja pojat menee jo uima-altaaseen. Kiitoksia Riia. Kiitos.